Mitähän tää nyt tarkoittaa? Ne on tuo puussa. Mennään katsomaan mitä siellä puussa on. Siitä meni auto. No niin, menee auto siellä tiellä. No mennään. Tää voi maitoa. Kassa, tuolla on vaisia. Onks siellä maitoa? Isä kasso, vaisia. Nyt mä ymmärrän, miksi nää tässä vahtii näitä nää linnut, kun täällä on näitä lehmiä, täällä on matoja ja kaikkia herkkuja. Mulle tuli just mieleen luonnonmaitoja. Mistä sitä saisi? Ei, kun se on, siellä on heinä roikkuu sen suusta. Kato, heinä siellä roikkuu. Eikä se ole mikään hevonen, se on lehmä. Jos se sanois ammuu, niin se tietää, että tiedos. Äläkä hauku nyt, on nää on tottunut. Älä mälyä, nyt hiljaa. Ole nyt hiljaa sitä siitä. Lopeta se mölyminen. Tuossa on nyt sen. Hiljaa. Tuossa on sen. Se on lehmä se. Joo, tuossa on sen paska paikka. Se on maaseutu lehmä. Eikö se olisi kiva asua maalla? On. Täällä olisi kaikkea kivaa. Lehmiä ja lampaita ja peltoja ja... Ja kaikkea! Pääsis uimaan joka päivä ja... Niin, tää on kyllä tosi rennoolonen kaveri tää. No, voitaisko jo mennä? Se ottaa rennosti tää kaveri tässä. Voisitko olla hiljaa vähän se? Nyt se pelästy toi. Sinä et hauku nyt. Älä vedä. Siinäkin on maitoa tarjolla. Terve. Terve. Tulee ihan niinku maitoaamiainen mieleen kyllä, täytyy sanoa. Täältä se maito tulee. Onpa tässä voimakkaat saunat. Nää on tosi uteliaita, kaikki tulee tähän kattelemaan. Kato, siellä on oikeesti maitoa paljon. Tää on mega maitoa. Tosta tulee lakritsajäätelöä tästä lehmästä. Tosta tulee vaniljajäätelöä ja tosta tulee suklaajäätelöä. Älä hau. Nyt loppu. On, nää on kilttejä lehmiä. Mut älä hauku yhtään. Lopeta se. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta mä pidän näitä paljon viisaampina Suomen hallitukseen. Paljon järkevämpiä päätöksiä tulisi. Ne tykkää katella, kun me täällä kävellään. Lehmät on siinä kattelemassa maailmaa. Siinä on sellainen pikkuinen syyskokoontuminen. Tai kesäkokoontuminen se vielä. Ai ai, vanhat hyvät ajat eivät enää palaa. Maaseutumaisema. Maaseutua ei voi tuoda. Karhun pelotin. Joo. Ja myös kauhun heittopultti. Sopiiko se? Mikä heittopultti? Joo, kauhun myös heittopultti. Ai Lappeenrannan karhulle? Joo. Pitäisikö sellainen rakentaa? Joo, ja myös eteen... Joo, ja myös enkyväinen säikäyttäjä. Kauhun säikäyttäjä. Vapeavanan kauhun säikäyttäjä. Ja myös eteen yksi asia, mikä eden puuttuu. Vai se on kauhun nappa ja pyöre. Osaatko rakentaa sellaisen? No, ensin taitaa ohje, mitä siihen tarvitaan. Onko sulla mistä sen ohjeen saisi? No, minä kyväinen vakinnan tähän faunun myös. Vain ensimmäiseksi vaan pyöen myskykoneen. Se tekee, se on pyöen myskyssä tehtyessä. Mitäs se sitten auttaa? No tekee pyöteen uvos. Ja lähteekö se karhu sitten siinä? Joo. Ihan todella kauas, ettei se selviä. Ihan suoraan metsään saakka. Se vie suoraan metsään saakka ihan 100 km/h vauhdilla.
metsään. Joo. Ne menee korjauskohvaan. Korjauskopla. Joo, ja siinä pitää ohittaa suiviinakko, suivautamei, suiviinakko ja sitten suivipaikka. Ja sitten suiviinakko. Ja sitten suimaata ja sitten viinakko ja sitten autotie. Se menee suoraan noin kauas. Se vie suoraan sen vapevana kauan niin kauas, ettei se saa meitä kiinni. Semmonen me rakennetaan. Te menee mua kaijan kovan tuntien. Tuut säkin auttaa mua, kun mä rakennan. Joo. Niin, sitten me tarvitaan vaunu. Mutta nyt vaan ollaan hiljaa, ettei mistä tulee vähänkin puukaa. Aitakaa me vaikka kiinni. Pitäisikö käydä nukkumaan? Aitakaa, haluankaa me vaikka kiinni. Laitetaanko kamera kiinni? Joo, tästä napista. Hyvää yötä, pikku. Tuosta napista, pikantia. No paina siitä napista. Täällä on jo porukka nukkumassa. Me ollaan täällä. Tällaisessa ympäristössä. On kyllä oikeasti kuin herran kukkarossa. Pari nuorta neuvotan paikan meille. Ja tässä on kuulemma ihan ahveniakin ja kaikkea. Tää on tällainen lampi. Tosi viihtyisä paikka. On tullut pimeä jo, missä se meidän kuutamo ottaa. Vaunu on siinä. Karavaani lähtee huomenna. Tässä nukutaan. Tässä vedetään unta kuuppaa. Tämä on kyllä tosi kaunis paikka. En olisi uskonut, että näin kaunista paikkaa löytyy, mihinkä pääsee autolla viereen. Pitäisikö tuossa käydä uimassa? En tiedä. Voi olla, että käyn uimassa. Katsotaan. Hieno mesta. Kaunis paikka. Todella kaunis paikka. Aurinko on mennyt yöpuulleen. Pikkasia pilviä on siellä. Kaikki rupes nukkumaan. Mä vielä kukun vähän aikaa. Alan kohta kyllä vetää unta kuuppaa. Uskaltaisiko sitä pulahtaa tonne? Kattokaa miten tyyni se on. Koirat juos täällä äsken ympyrää. Katteli maisemia. Ja huomenna lähdetään Kotkoon. Ollaan tässä Lappeenrannan lähellä. Katsomassa maisemia. Siellä jossain koira haukkuu. Ja huomenna Kotkassa käydään. Käydään Haminassa. Ja näin. Kyllä on oikeasti kaunista. Kyllä Suomen kesä on kaunis. Ei voi muuta sanoa. Nyt yöpuulle. Siellä se lokki on. Kattokaa vaikka. Lokki. Lokki. Ihmeen valosaa on täälläkin vielä. Ihmeen valosaa on muuten tälläkin seudulla. Siinä seuraava vyö. Voisi oikeastaan vetää unta kuppaa kohta. Mercedes on päässyt tänne ja maailma on avoinna. Sinne se Mersu kuskas. Jees. Vähän sato vettä tossa ja tälleen, että mut kyllä se siitä. Täytyy aamulla pulahtaa muuten tonne vilvoittavaan veteen. Vilvoittavaan veteen pulahdetaan. Ja sitten lähdetään.
Se on muuten viimeksi ollut silleen, että mä oon ollut 1-2-3 tässä samassa paikassa. Mutta vaunun perä taisi olla jossain tässä. Nyt mä peruutin ton tonne. Kyllä se 1-2-3 vaan mukavempi peli oli mun mielestä. No, tää on näitä, mikä jakaa kansaa. Minusta se on parempi. Mikä ihme siinä on, että pitää noin leveästi nukkua, ettei mahdu itse nunnalla nukkumaan? Voisiko joku kertoa, miksi tässä ei mahdu itse nukkumaan, vaan tämä sänky on vallattu? Tämä nyt tahtoisin tietää, että mikä täällä molisee. Nää. Mitä nää oikeesti? Onko nää kaloja vai kirppuja vai mitä? Onko tässä varsin päässä todella syvää? Mä en tiedä, älä tuu siihen, että tipa. On, tässä on todella syvää. Teille ei ylety jalat pohjaa tässä. Kyllä tässä jotain elämää on tässä lammessa, en tiedä mitä. Nyt lähdetään mene. Mersu tulille ja pois. Miten se nyt menee? Lapset on kyydissä, koirat on kyydissä, vaunu on kyydissä. Katsotaan vielä viime hetken tarkastus. Uimahousut kuivumassa. Kaikki on silleen, että mitään vaarallista ei ole tippumassa. Hyvä. Mitenköhän mä tän nyt saisin aseltua tän vempeleen tähän silleen, että se näkyisi silleen siististi. Nyt lähetään taas niinku vähän matkailemaan. Meillä on maisemat nyt tällässä. Otetaan tässä vielä tällainen kunniakierros ympyrä. Katsotaan, että varmasti on kaikki roskat ja kaikki mukana. Näyttää hyvältä. Meillä on tapa jättää tällaisiin paikkoihin. Niin tällaisiin paikkoihin jätetään paikat siihen kuntoon, missä ne on ollut. Mäpä näytän sen vielä teille. Tossa. Jäikö viikko? Ei, kun mä otin sen kyytiin. Tossa on paikka, missä me oltiin viime yö, ja tossa näkyy maisemat. Tossa on käyty voimassa. Nyt me lähdetään käymään. Oliko se nyt Nuijamaa tuossa vähän matkan päässä? Mä haluan nähdä, minkälainen paikka on Nuijamaa. Mä en ole ikinä siellä käynyt. Haluatteko tekin nähdä? Joo. Onkohan tuotettu paikka? Oi, siellä oli kala. Ootko varma, että siellä oli kala? Joo. Terhonen. Minun tässä on sitten kummitusmetsä. Vähän matkan päästä, kun päästään tiedelle. Joo. Nyt ne koirat on taas ihan kiltisti. Mikähän ihme mättely niillä oli yöllä? Koirat hau hau. Niin, ne oli hau hau. Koirille on annettu puuronjämät tänä aamulla, mitä jäi syömättä. Joo. Niin, koska minun vatsani on. Niin, ei silloin kannata syödä, jos vatsa on täpö täynnä. Mutta jos joku sanoo... Muistatko, tuolla me käveltiin? Jos joku pyytää, että syötävää, niin joku voi antaa syötävää. Niin, kyllä. Näin se menee. Ruvetaan katselemaan näitä maisemia tässä. Aletaan tsiikaamaan näitä maisemia, miltä ne niin kuin näyttää. Yhtään en tiedä, että minkälaista maisemaa täällä nyt sitten on. Minkälaista maisemaa meidän maisema tarjoaa? Tää on ihan selvä vanha kauppa. No. Minulla on jo tarpeeksi tavaraa äitille. Onko? On. Mitäs tavaraa sulla on äitille? Mutta pieni.
Tuliko se muuten se yksi kivi talteen? Missä se nyt on? Se sateenkaan kivi. Se väikäs kivi. Ja se ei lennu siihen. Ei me sittenkään mennä tuonne. Ei tää... Ja missä ne ei se mennään sittenkin tänne. Siihen kuuluu olla valot. Siihen pitää palaa takaa valot ja eessä. Tämän kuskin puolen etuvalo on pimeä jostain syystä, en tiedä. Takavalot ja sitten siellä on suuntavilkut ja sitten siellä on jarruvalot. Et takana tuleva auto tietää, että kun mä painan jarrua, niin nyt mä jarrutan. Ja sitten kun mä käännyn, niin mä laitan vilkun päälle, niin se tietää siellä takana, että mä käännyn. Kato, siinä on puulle käynyt huonosti. Joo. Mitähän sille on käynyt? Onkohan ukkonen iskenyt? Joo. Ukkonen on iskenyt siihen. Niin, en tiedä. Mistä sä niin päättelit, että se olisi kummitusmetsä? Joo, se on kummitusmetsä. Joo, säilytän nyt sitten, kun sä olet säilyttämisen jo aloittanut. Aiku, siinä on ihanan näköinen maatila. Voi säilyttää sitä huomioon. Tollaseen kun pääsis asuun. Tosin tässä on itäraja, että mä en tiedä, se on vähän semmoinen huono puoli tossa. Siinä on naapuri isä, liian lähellä. Minä isä olen vaastoimaa. Kattokaa, miten komea talo tuolla. Tollanen kun meillä olisi joskus, niin meillä olisi tilaa, me pystyttäisiin olemaan siellä onnellisia. Sitten lehmiä ja lampaita, tai en mä tiedä lampailla on mitään virkaa. Tää on varmaan joku kyläkoulu täällä. Lappeenranta 21. Näitä näin talta, itä. Minkä näit? Minä näin tuolla. Tää on tuolla. Oliko tuo oikea konnun suo? Tää on konnun suo. Mä en oikein tiedä missä sit ajellaan. Konnun suolla mä tällä hetkellä ajelen. Mut mä en tiedä, meniks mä jotenkin ohi, kun tossa oli toi konnunsuo kyltti, mut se oli hiekkatie, niin mä en viittinyt sit sinne mennä. Mun mielestä tää asfalttitiekin pitäis viedä siit konnunsuon paarin ohi. Oi, lehmän ruokaa! Onks siellä lehmän ruokaa? Ja näin. No on siellä. On. Ja minä haluaisin tietää vaikka koko maa. Ai mitä haluisit? Minä haluaisin sittenkin kieltä koko maan. Haluaisin, voi kun meillä olisi kuule rahaa. Paljonkohan me tarvittaisiin 50 tonnia, niin voitaisiin lähteä kiertämään koko maailma. Mä en tiedä, riittäisikö sekään ihan. Tällä vehkeellä, jos me lähdetään kiertämään koko maailma, niin siihen menee kuule lauttamatkoihin ja laivamatkoihin. Ja... Mitä tuita viste? Varmaan korjauksia menee jonkun mitä verran. Enkä mennyt. Nyt ollaan konnun suolla.
kattelemassa maisemia. Mä en yhtään tiedä, että mentiinkö me nyt jotenkin ohi tästä vai